Hae tuote, mikä löytyy Muumitalosta. Ei mä ulkomaalainen, en mä tiedä muumeista mitään. Fiskarsin lapio. Muumimamma voisi sille jotain tehdä. Silinteri-hattu. Mä mietitään käänteisesti, että siellä ei ainakaan polteta tupakkaa. Rappujen harjaukseen. Hae tuote, mitä MacGyver voisi käyttää. Mitä se sanoo? Mitä se sanoo? Mitä se sanoo? Mitä se sanoo? MacGyver suojautuu näillä kipinöillä. Pullotunkki, se estää jonkun räjähdyksen tapahtumasta. Nostaa jotain. Samaa sidontavyötä käyttää siihen nostamiseen. Ja täällä voi maalata, mutta mä en kuullut mikä ohjeistus oli. Minkä tuotteen ottaisit autiolle saarelle? No en oikeesti, tältä ei mitään. No Autiosaarella ainakin paistaa aurinko, niin lehot pitää olla. Ehdottomasti pitää olla ensiapulaukku. Siellä on käärmeet todennäköisesti, niin saappaat. Kahvia ilman, että pärjää. No, kuka tän nyt voitti? Mä. Minä. Kertokaa kommenteissa, kuka voitti.